Moi, mä oon Sami. En ymmärrä, miksi tarvitaan vielä yksi podcast. Tervetuloa historian ensimmäiseen Crue-podcastiin. Eikö se ole hienoa? On, todella hienoa. Moi, meillä on tosiaan täällä vieraana Susanna, meidän myyntijohtaja. Tervetuloa. Joo, kiitos. Onpa hieno päivä meille, kun saadaan ensimmäinen podcasti uunista ulos. No niin, toivottavasti se saadaan myös siltä uunista ulos, eikä se jää vaan tänne kovalevyn suojiin. Hautumaan. Niin, tästä on aika vähän reenailtu tätä näin, ja tämä on itse asiassa jo 5. lähetys tänään. Joo, ja aina vaan paranee. Joo, ja nyt niin kuin viimein päästiin oikeasti asiaan, ja näinhän se menee, että ensin pitää harjoitella ennen kuin oppii. Joo, just näin. Kyllä. Ja kerro, sä oot tätä niin kuin miettinyt, että miksi tarvitaan vielä yksi podcast? No joo, siis tämähän on tämmöinen niinku aika hieno juttu, mitä me ajateltiin, että mitä me voitaisiin tuoda podcast-kentälle. Eli me ajateltiin, että meidän podcasti kantaa nimeä En ymmärrä. Ja En ymmärrä tarkoittaa sitä, että en ymmärrä markkinoinnista jotain asiaa. Ja se ratkotaan ja luvataan vastaus. Ja ehkä tässä on niin kuin ajatuksena, että me autetaan meidän asiakkaita, mutta myös muita markkinoinnin ammattilaisia. Just näin. Koitetaan tehdä asioista yksinkertaisia. Kyllä, vai mitä? Nimenomaan. Joo, ja siis se on loistava asia, että kehtaa myöntää sen, että en ymmärrä. Joo, siis monesti ollaan tilanteissa, jossa puhutaan asioista ja saatetaan puhua eri termeillä ja puhutaan samasta asiasta ja sitten todetaan, että kaikki ei ymmärrä ja sitten on se yksi rohkea, joka nostaa kysymyksen esille, että hei, mitä nyt tarkoitetaan? Just näin, tämä on nyt ehkä se, me halutaan tarjota sille foorumi, että oikeasti nostetaan nyt ne asiat esille, puhutaan niistä selkokielisesti niin, että lapsikin ymmärtää. Kerro vielä, että mitä uutta tämä meidän podcasti nyt tuo, koska maailmahan on täynnä podcasteja, niin miksi juuri Cruen podcasti? No siis meillä oli vähän semmoinen idea, että halutaan tietysti tuoda meidän omaa näkökulmaa tähän podcast-kenttään. Tuo ymmärtäminen on meidän bisneksen ytimessä. Se, että me koitetaan tehdä vaikeista teknisistäkin asioista paljon ymmärrettävämpiä ja sitten se menee taas toisinpäin. Koitetaan ymmärtää myös meidän asiakkaiden välillä hankaliakin bisneksiä, että voi olla tosi monimutkaisiakin bisneksiä asiakkailla, niin sitten miten siitä voi viestiä, jos ei sitä ymmärrä. Haluttiin tehdä tästä myöskin sillä lailla, että tehdään tosi ammattimaisesti, laadukkaasti, tuoda jotain uutta tänne podcast-kenttään, että ei tehdä niin kuin ihan vaan laitetaan läppäriä päälle ja nauhoittamaan. No se on just näin. Ja sitten ehkä vielä sisällöllisesti, niin sehän vaatii myös aika paljon miettimistä, että eihän mikään podcast ole kiinnostava, jos se on hyvä sisältö. Jos sulla siellä kotikatsomoissa, työkatsomoissa tai jossain muussa katsomossa on semmoinen joku kysymys, mikä sua askarruttaa, niin laita kommenttia, laita kysymyksiä tuleen. Mitä sinä et ymmärrä? Me otetaan selvää. Kyllä. Se on meidän podcastin lupaus, että vastaus on taattu. Ja aina vastataan. Ja jos emme itse tiedetä, niin me kaivetaan joku, joka tietää. Kyllä. Siis näinhän se menee, että kukaan ei tiedä kaikkea, mutta kyllä me löydetään se, joka tietää, ja sen takia me halutaan kutsua tänne muita asiantuntijoita, meidän asiakkaita ja cruelaisia vastaamaan näihin en ymmärrä haasteisiin. Hei, Susanna, miten tehdään hyvä podcasti? No joo, no ehkä just sillä, että mietitään vähän sitä omaa tyyliä, ja nythän me haluttiin tähän tehdä semmoinen vähän rennompi, mutta kuitenkin informatiivinen, että tästä saa jotain, ja se on hyödyllinen. Eikä liian pitkä, koska me ei haluta, että kukaan nukahtaa tämän podcastin parissa. Eikö ne podcastit ja webinaarit ole semmoisia, että ne pistetään pyörimään taustalle ja samalla tehdään töitä? Kyllä, nimenomaan. Ja sitten just tämä hyvä pointti, että alussa pitää jo kertoa, että mistä on kyse ja silloin voi kuulija päättää, että onko se kiinnostavaa vai ei. Just koska ainahan se ei ole ja sekin on ihan ok. Mutta tähän me pyritään. Me kerrotaan heti, mitä me kerrotaan siinä podcastissa, ja sitten voi miettiä, että onko se aihe itselle kiinnostava. Mutta niin ehkä vielä varmaan kiinnostaa, me ollaan tehty tänne tämä meidän oma setappi, mutta miten tehdään laadukasta podcastia? No me lähdettiin tätä niin kuin benchmarkkaan tuolta Jenkkilästä, tämmöisiltä kovilta tubettajilta ja podcastin tekijöiltä niin kuin Marcus Brownlee ja Peter McKinnon ja
kuuluisa koomikko Conan O'Brien, jotka tekee niin kuin todella hyvää, laadukasta, kiinnostavaa sisältöä, jossa on ennen kaikkea se, että niin kuin se audio on tosi hyvä laatusta. Eli on hyvät mikit, on se niin kuin toimii hyvin radiosta kuunneltuna, kuulokkeista kuunneltuna tai läppärin kaiuttimilla kuunneltuna. Se on oleellinen juttu. Toinen juttu on se, että on hyvät kamerat, hyvät valot, se, että se näyttää hyvältä. Ja se on se justiin, että niin kuin, voihan se tehdä justiin siellä toimistollakin omilla vehkeillä, mutta sit siinä ei tule sitä niin kuin laadukasta fiilistä. Ja se on se, niin kuin, mitä nimenomaan me haluttiin tähän tuoda. Onhan niitä niin kuin semmoisia isoja podcast-studioita, mutta niissä niin kuin yksittäinen tunti saattaa maksaa monta sataa, ellei jopa 1,000 euroa. Että se sitten taas se on aika overkilli. Joo. Jos on niin kuin, jos olet tekemässä ekaa podcastiasi. Joo, että ehkä haluttiin tuoda tämmöinen vähän astetta kevyempi, mutta silti laadukas Just näin. toteutus. Se vaatii sitä, että sitä aikaa on istua siinä studiossa. Ei kukaan ole podcast-ammattilainen saman tien. Vai onko sä? No oothan sä nyt on. En taida ihan olla, mutta ehkä tässäkin on just se, että halutaan kannustaa siihen ja rohkaista, että ei tarvitse olla podcast-ammattilainen, jotta voi harjoituksella tulla ihan hyväksi. Ja sen takia just ehkä tämä, että näytetään, miten tämä tapahtuu, ja sitten voidaan olla asiakkaita ottamassa, myöskin tekemässä omia. Kyllä. Joo, ja sitten siinä on myöskin se, että sit kun on laadukkaat kuulokkeet ja kaikki muu kuulostaa hyvältä, niin sit siinä tulee myös semmoinen ammattimaisempi ote itselläkin, väkisinkin. Että kun me istuttiin tähän studioon, niin heti alkoi olla silleen fiilis kuin jollain radiojuontajalla. Nimenomaan, että nyt puhutaan asiaa. Joo, ja kohta me ollaan jossain radiossa, että pistäkää vaan tarjouksia tulee markkinointiradio. Kyllä. Just näin. Joo. All right, me kiitetään. Krue Podcast kiittää. Ei muuta kuin markkinoimisiin. Moi. Moi moi.